No niin, tervehdys Riku. Terve. Mihin sitä ollaan Oulun Lipon porukalla menossa tänään? Me ollaan tänään menossa tuonne Puhtiläpin terveystarkastukseen ja se tapahtuu tuolla Mehiläisen tiloissa tuossa Kauppurin kadulla. Ja käsittääkseni kyseessä on verikoe ja siitä pitäisi sitten saada jotakin tuloksia. Mä en itsekään vielä tarkkaan tiedä, että mitä kaikkea me siltä saadaan, mutta todella mielenkiinnolla niin lähdetään katsomaan, että minkälainen homma on kyseessä. Minkälaisia odotuksia on noista verikokkeista? Milloin viimeksi olet käynyt verikokkeissa? En muista kyllä milloin olisin käynyt ja varmaan että 5 arvota kohdilla. Jännittääkö? Siinä kai Ei. Eli kun asiakas ostaa sieltä Puhti-palvelusta ne lähetteet itse, hän itse päättää mitä kaikkia paketteja hän haluaa ostaa. Ja sen jälkeen kun se tekee sen oston, niin se siirtyy meille sinne sähköisesti järjestelmään. Ja me nähdään sitten asiakkaan henkilötunnuksella, nähdään niin se lähete. Kyllä yleensä on semmoinen 2-3 minuuttia aika lailla. Joo. Perusverikokkeet, muutama minuutti aika lailla. Henkilötunnus, tosiaan 2-vaiheinen tunnistus tehdään. Eli just kysytään kortti, ajokortti, kelakortti. Sen jälkeen asiakas sanoo vielä itse henkilötunnuksen ja nimen, niin siinä tulee se 2-vaiheinen tunnistus. Kyllä mä sanon, että se kannattaa tietyn väliajoin, mutta tavallaan sieltä pystyy sitten, jos on vaikka joku tulos hieman matala tai korkea, niin vaikka just ferritiinit, jos se on vaikka laskusuunnassa, on väsymystä ollut, niin pystyy sitten tsekata, että onko se oikeasti matala ja pystyttäisiin puuttumaan siihen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa sitten. Joo, yllätyin, että ensinnäkin näitä tuloksia on aika paljon erilaisia ja semmosia, mitä en ole koskaan kuullutkaan, että mitä nämä niinku meinaa. Ja tässä on tämmönen käyrä, että on 0 kaiketi 100 ja on ääripäät punaisella ja sitten ilmeisesti tämä lukema olisi hyvä olla tuossa vihreällä alueella tuossa keskellä, niin onneksi näyttää, että suuri osa on tuossa vihreillä, että ainoastaan tämmönen lymfosyytit prosenttiosuus, niin se on pikkasen koholla punaisella ja sitten täällä vielä osa tuloksista niin on tulossa vasta ilmeisesti tuo munuaiset ja maksa ja ferritiini ja vastaavat kilpirauhanen ja vitamiinit, niin ne tulee vasta myöhemmin, että tässä saa vielä jännittää, että mitä se sitten niiden osalta sanoo. Mutta kaikin puolin aika nopea testi oli ja helppo oli käydä tuo. No kyllä, että kyllä tätä niin kuin tällä perusteella niin voi kyllä suositella, että niin kuin varmasti näistä arvoista jotakin hyötyä saa, etenkin sitten jos nämä nyt sattuu olemaan punaisella, niin sitten voi reagoida jollain tavalla, että tietenkin toivottaa kaikki osalta, että ei sitä tarvii sitten niin. Tää on mielenkiintoinen kokemus.